Mäntypu on yleisin puulaji vanhojen talojen portaissa. se on hyvin pehmeä ja altis kolhuille. Ennen kuin uutta käsittelyä päästään tekemään, pitää vanhoista portaista saada kaikki vanha lakka ja maalikerros pois. Portaiden askelmat ovat alun perin olleet lakkapinnalla ja myöhemmin vain askelmat on kiitattu ja maalattu paksulla maalikerroksella. Turvallisin tapa vanhan maalikerroksen poistamiseen on hiominen tai maalinpoistoaine, mutta näissä portaissa vanha pintakäsittely on paksu, joka pitää saada kokonaan poistettua. Poisto tehdään kuumailma puhaltimella ja teraslastalla. Tässä täytyy olla tarkkana, ettei puuhun tule palojälkiä, koska ne saattaa näkyä uuden pintakäsittelyn jälkeen. Maalikerroksen poistamisen jälkeen aloitetaan hiontatyö. Hiomapaperin karkeus valitaan puulajin mukaan. Mäntypuulle paperin karkeus on aloituksessa 80. Hiontatyössä tulee ottaa huomioon myös hiontapöly. Paras tapa olisi tehdä se lähes pölyttömästi, eli käyttää epäkeskohiomakonetta, joka voidaan kytkeä imuriin. Vähintään hiomakoneessa tulee olla pölypussi, joka kerää kaiken irtonaisen pölyn. Hiomakoneella on suuri merkitys. Jos ei kunnollista konetta omista, kannattaa se hakea kone vuokraamosta. Erimallisia koneita käyttäen, esimerkiksi kolmiomallisella hiontapäällä, pääsee ahtaisiinkin paikkoihin. Alkuhionnan jälkeen tehdään välihionta. Se tehdään sata karkealla paperilla. Hiontahummissa ei koskaan selviä pelkästään yhdellä hionta kerralla, ja paperia kannattaakin vaihtaa tarpeeksi usein. Puuta hiottaessa täytyy muistaa, että hionta työ tehdään järjestelmällisesti ja puun syyn suuntaisesti aina kun se on mahdollista. Jos portaissa on syviä koloja, kitataan ne puulle soveltuvalla kitillä ja kitin väri valitaan puulajin mukaan. Kittaus tehdään ennen viimeistä hiontaa ja viimeinen hionta tehdään 120 karkealla hiomapaperilla. Jos kyseessä olisi kovempi puulaji, niin siinä tapauksessa hiontakertoja lisätään ja viimeisenä käytetään 180 karkeata paperia. Se täytyy muistaa, että jos hiottava aine on itsestään syttyvää, kuten esimerkiksi öljytuotteet, tulee pölypussi tai imuri tyhjentää heti hionnan jälkeen. Pölypussin kastelu on kaikista turvallisin keino estää tulipalo. Hionnan jälkeen pölyt poistetaan huolellisesti ja imurina kannattaa käyttää rakennusimuria, joka ei vaurioidu hienosta hiontapölystä. Ennen käsittelyä pinnat käydään läpi vielä mikrokuituliinalla, jolla saadaan hienoinkin pöly varmasti pois. Maalarin teipillä suojataan reisilankkujen ja seinän välinen raja. Puuportaat voidaan käsitellä erilaisilla tuotteilla. Esimerkiksi kirkkaalla tai värillisellä lakalla, puuvahalla tai maalilla. Nämä portaat käsitellään läpi kuultavalla, tumman harmaan sävyisellä öljypetsillä. Kannattaa aina selvittää, että uusi käsittelyaine varmasti soveltuu, koska jos esimerkiksi portaat on öljy käsitelty, ei välttämättä kaikki maalit käy. Ennen käsittelyä tarkastetaan pintakäsittelyaineen ohjeistus. Tarvitseeko ensimmäinen kerros ohentaa tai tarvitaanko erillistä pohjamaalia? Öljypetsi voidaan levittää sellaisenaan joko pensselillä tai pienellä mikrokuitutelalla. Jos pinnasta halutaan peittävämpi, tehdään värikäsittely kahteen kertaan. Ennen ostotilannetta kannattaa tarkastaa värisävy, niin että se on varmasti halutunlainen. Eri puulajit kun vaikuttavat lopulliseen sävyyn. Rautakaupasta kannattaakin ostaa pikku purkki ja kokeilla sävyä johonkin huomaamattomaan paikkaan. Kaupassa on myös valmiita testipaloja tehtynä eri puulajeille. Käsittelee portaita sitten millä tuotteella tahansa, tulee purkkia sekoittaa hyvin ennen työn aloittamista. Sekoitus tehdään puutikulla, ei ravistamalla. Ja työn edetessä aika ajoin kannattaa purkkia sekoittaa niin, että värisävy pysyy tasaisena öljytuotteet vaativat vähintään 12 tunnin kuivumisen. Petsi antaa puulle vain värin, mutta se ei yksistään riitä, vaan pinta suojataan vielä värittömällä öljyvahalla. Vaha korostaa sävyä ja sillä saadaan likaa hylkivä ja kulutusta kestävä pinta. Öljyvahan levittäminen tehdään samoilla työvälineillä. 12 tunnin kuivumisen jälkeen portaat kestävät kevyen kulutuksen. Lopullinen kulutuksen kesto saavutetaan noin kahden viikon kuluttua. Jos portaat ovat päivittäisessä käytössä, kannattaa käsitellä vain joka toinen askelma ja niiden kuivuttua käsittelee loput.